Niin. Töminä vaan käy, kun pienet jalat. Tää on niin liikkistä, niin sanottu pikku Arttu. Jotenkin kun siinä näkee noita Artun elkeitä väkistäkin. Joo. Toi Neelo on kyllä niin ihana näitten vauvojen. On selkeästi. Häntä vaan heti tänne pyllyn. On toi Nadikin kyllä hieno emo. Tuossa noita riiviöitä jaksaa nuoleskella. Minä sinut, Listin iso labradori, puren sinua korvasta, kiipeän päällesi. Oli saanut saaliiksi tämmöisen ison mustan. Minulla on iso musta koira. Voi, voi, voi. Ihanan. Pureskelee selkää ja toinen korvaa ja toinen yrittää saada maitoa tuolta. Voi, miksi sun satuu? Vai eikö hänellä ole vielä niitä hampaita tullut sit joka tultiin? Kyllä siellä varmasti tuntuu jonkun. Mietin kun äsken ihan ravisteli. Ja sama sitten häntää välillä niinku kauheasti puistetaan. On kyllä. Ihana. Onko sä vähän täällä niinku apuemona? Iso apuemo on Nadilla. Joo. Niin, olet sinä oot hieno mamma, mutta on apuemokin. Joo. Nyt. Isänsä ilkeet. Isänsä ilkeet on. Vielä toi. Joo. Täällä yritetään saada maitoa tuolta. Yritetään, joo, sinnikkäästi. Samanlaiset pikkunäppylät kuin Nadillakin. Niin. No niinhän tää taas Niin. kuritetaan. Jaha. Häntä meinas lähteä. Vähän leikkiin kutsua. Niin on. Se on hauska. Vähän iso leikkikaveri. Oi kun ne osaa olla kyllä. Sano sille pojalle. Ei just.